versioon. Eli toisin sanoen, jos teitä kiinnostaa, niin ilman muuta sitä kannattaa tehdä. On mahdollisuus lämpökarttaan, eli ehkä teillä toi Hotjari on niin kuin tuttu tässä näin, eli se antaa hyvin visuaalisen kuvan siitä, että mitä asioita siitä teidän sivullanne klikataan. Ja voitte tehdä haluttaessanne ikään kuin nauhoittaa tai tallentaa hiiren liikkeitä ja katsoa, että miten se ikään kuin se kävijä siellä käyttäytyy tässä teidän sivullanne. Ja luonnollisesti siellä on sitten tehtävissä räätälöityjä raportteja. Mutta jo täällä Matomon puolella, toisin kuin esimerkiksi Analytics 4, niin noi perusraportit on jo erittäin hyvin niin kuin kattaa B2B-markkinoiden tarpeen. No, kenelle ja mihin toi Matomo sitten soveltuu, niin oikeastaan kaikkeen verkkosivun seurantaan. Eli riippumatta siitä organisaatiotyypistä, on se yritys, onko se sitten kunnallinen tai valtion organisaatio, onko se verkkokauppa. Eli toi mittaus kyllä saadaan hoidettua. Ja sitten siellä voidaan tekniseen ylläpitoon jotain niin kuin palvelinkuormia ja tämän tyyppisiä pystytään mittaamaan. Ja tietysti sitten sivuston sisältö, eli viestintään, mitä luetaan, miten sinne on siirrytty, mistä lähdetään pois, mitä on etsitty. Ja sekä sitten tietysti markkinoinnin tulosten mittaamiseen, että tämähän tuossa jo oikeastaan tulikin mainittua. Ja lisäksi sitten, jos me ajatellaan, ja tässä nyt tietysti väistämättä tulee aina vertailtua tähän markkinajohtajaan, niin niille, jotka ovat huolissaan datansa tästä omistajuudesta ja sekä varastoinnista, niin luonnollisesti Matomo on hyvin tämmöinen harkinnan, että sitä kannattaa harkita. Se on hyvä vaihtoehto siihen. Ja sitten toinen, joka niin kuin ihan käyttäjätasolla tulee, niin jos te olette käyttänyt Universal Analyticsia pitemmän aikaa, niin, ja teille tuottaa tuskaa tämä uusi versio, niin Matomo on oikeastaan vaihtoehto sille. Erittäin hyvä vaihtoehto, koska se muistuttaa ulkoasultaan niin paljon vanhaa Analyticsia, ja niin se oppimiskynnys on erittäin matala siinä takia. Ja jos te haluatte tuoda noita vanhoja datoja tänne Matomoon ja hyödyntää niitä, mitä Universal Analytics on kerännyt joskus aikoinaan, se onnistuu. Ja tosiaan toi erilaiset asennustavat ja sitten vielä kolmantena, että jos teillä on niin kuin tämmöinen ideologinen päätös, että hei, minä haluan avoimen lähdekoodin vaihtoehdon, niin silloin Matomo on luonnollisesti tämä teidän vaihtoehto. No, kaikki hyvä ei tietenkään tapahdu itsestään. Ja tämä, eli kaikissa asioissa on hyviä ja huonoja puolia. Ja tuossa nyt luettelin, tai sitten noi aiemmat niin on keskittynyt oikeastaan niihin hyviin puoliin, eli erittäin monipuolinen työkalu. Tämä voi olla myös huono puoli, koska jos ajatellaan, että tämä on hyvin muokattavissa ja tosiaan siinä on vaihtoehtoja paljon, niin äkkiseltään se saattaa säikäyttää, että mitäs mä nyt tein. Sitten ehkä just tämä isoin asia on, että se on ton hyvin tai entisen markkinajohtajan kaltainen ja sen takia tosiaan menee hyvin intuitiivisesti, pystyy käyttämään sitä oikeastaan alusta asti. Ja jos käyttäjiä on paljon, kullekin pystytään helposti rakentamaan ikään kuin semmoinen oma työpöytä,
jonka ansiosta ei tarvitse lähteä hakemaan sitten tuolta itse ikään kuin ohjelman syövereistä sitä tietoa. No joo, toi omistajuus ja varastointi jo tulikin useampiin, ja samoin toi asennus. Ja hyvänä puolena voidaan pitää sitä, että toi kehittyy koko ajan. Eli tässä nyt oli, on oikeastaan aika hiljattain luotu tämmöinen liitännäinen Googlen Looker Studioon. Eli toisin sanoen, jos te olette tottunut sitä käyttämään, niin mikään ei ikään kuin estä sitä jatkamasta sen käyttöä. Ja tästä on tehty liitännäinen ja mun mielestä demo löytyy noista aiemmista viime vuoden Matomo Camp niin kuin videoista. Eli kannattaa katsoa myös ne. Itselleni se kaikkein tälleen, koska mä hoidan nämä konfiguroinnit, eli oikeastaan tämän niin kuin asetukset täällä, niin tämä sisäänrakennettu Tag Manager, joka on siis niin kuin oikeastaan kaiken A ja O. Toi Tag Manager tarkoittaa sitä, että koodi asennetaan kerran sivuille. Ja sen jälkeen, jos me tarvitaan lisätä jotain sinne seurantaan, niin ei tarvitse enää sinne sivupohjaan tehdä mitään, vaan asiat voidaan tehdä Tag Managerin kautta. Ja mun mielestä ehkä niin kuin tavallisin esimerkki voi olla esimerkiksi metapikselit tai jonkun muun niin kuin työkalun tämmöinen asentaminen, ads-konversiot, kaikki tämmöiset pystytään tekemään helposti ilman, että tarvii olla sinne ylläpitäjän yhteydessä. Nyt tarvisin sitä ja tätä. Ja tosiaan toi vanha data, jota en ole testannut, mutta se on hyvin tämmöinen niin kuin suoraviivainen, että 1 tee sitä, 2 teen näin ja näin. Mutta tuossa en ennen tätä presentaatiota ihan sen takia, että tämä saadaan vedettyä kunnialla loppuun asti, niin en alkanut tätä vielä tekemään. Okei, no sitten niitä huonoja puolia tai haasteita, jos näin sanotaan. Niin vaikka toi Matomo on monipuolinen, niin se vaatii hyvän suunnitelman sinne pohjalle. Eli ei riitä oikeasti, että asennetaan vaan se koodi ja sitten toivotaan parasta. Ja tämä konfigurointi vaatii tietämystä ja osaamista. Ja mä oon usein sanonut, että sitä konfigurointia ei kannata itse opetella, koska se tehdään niin kuin lainausmerkeissä kerran ja sitten sen voi unohtaa, koska hyvin suunniteltuna niin se toimii ja kestää aikaa. Mutta, ja siihen sitten kannattaa sijoittaa se, että se maksaa itsensä takaisin. Mä uskon, että jokaisella teistä on parempaakin tekemistä kuin opetella Matomo Tag Managerin käyttöä. Ja toinen sitten tietysti tässä näin, että tämä ei ole välttämättä muiden järjestelmien kanssa ihan ainakaan suoraan yhteen sopiva. Jotain kolmannen osapuolen chat-ohjelmia tai tämmöisiä, niin saattaa olla hankaluuksia. Monet ottaa huomioon, chatit on niin kuin useimmiten tämmöinen, niin monet huomioi kyllä tuon kilpailijan, koska se markkinaosuus on niin iso, mutta se ei sitten välttämättä toimi täällä. Tämä on monipuolinen ja hyvin moni asia voidaan ikään kuin tuon Googlen niin kuin noiden seurantaominaisuuksien perusteella tuotavissa tänne Matomoon, mutta näin ei siis välttämättä ole. Ja sitten tietysti tuo opas tai opetusmateriaali, niin sitä ei kauheasti ole, tai sitä ei ole niin paljon kuin tuolla Google Analyticsilla, jolla on niin kuin vuosien ajan niin kuin tulee, että melkein mihin tahansa sieltä löytyy video, jos osaa etsiä. No sitten tämä, että mitä tällä nyt sitten voidaan mitata, ja tästä mä voisin puhua
varmaan 2 päivää, mutta otetaan tästä lyhyesti. Eli Matomolla voidaan mitata oikeastaan niin kuin ostopolun, siis verkkosivuilla ostopolun mitä tahansa kohtaa. Jotkut tuntee teistä Race-mallin, jotkut tuntee ostopolkuna, jotkut oikeastaan, mutta niin kuin, nimellä ei oikeastaan ole väliä, mutta sillä, koska kyseessä on vaan, niin kuin, että miten tämä käsitetään. Eli periaatteessa, jos me ajatellaan, niin nämä perinteiset sivujen käyttö, mitkä ovat tärkeimmät sivut, paljonko niillä on käyty, mistä kautta on tultu, onko tultu ilmaisesta tai maksullisesta, mistä maantieteellisesti on tultu. Sitten jos me ajatellaan Race-mallia eteenpäin, niin tämmöiseen niin kuin aktivointiin, onko katsottu videoita, onko ladattu tiedostoja, sitten erilliset linkit ja painikkeet, eli ulkoisille sivuille, onko käytetty jotain tulostustoimintoa tai saavutettavuus, jotain sivulukijaa, ohjelmaa tai vastaavaa. Ja jätin tahallani tästä nämä somelinkit ja jaot, koska tämä on yksi mun lempilapsista. Somelinkithän kertoo siitä, että tämä kävijä haluaa tutustua teihin niin kuin lähemmin myös sosiaalisessa mediassa. Ja somejako on vielä arvokkaampi, on se, että jos joku teidän kirjoitus tai tuotejuttu tai joku muu jaetaan tuolla, niin sehän on tämän henkilökohtainen suositus, että tämä on hyvä ja käykää tutustumassa. No, sitten jos me siirrytään taas eteenpäin, niin sitten on nämä kontaktointi- ja yhteystiedot, eli erilaiset lomakkeet, palautteet, vinkit, kyselyt ja myös sitten tämmöiset, että jos joku yrittää sähköpostilla tai puhelulinkillä tavoittaa teitä, niin varsinkin mainonnassa, jos ajattelee, että joku tulee sivuille ja selaa sitä ja sitten klikkaa puhelulinkkiä niin kuin soittaakseen, niin kyllähän se indikoi sitä, että tämä on kiinnostunut teistä. Ja pienimmillään monesti yhteystietosivut on sellaisia, joita kannattaa niin kuin mitata. Varsinkin jos on sellainen toimiala, jolla niin kuin käydään suhteellisen vähän, niin kuin tulee noita liidejä, niin silloin yhteystiedot kertoo siitä kiinnostuksesta. Tämä on esimerkiksi silloin, kun ostoprosessi on hyvin pitkä, niin silloin toi niin kuin nousee juuri tämmöiseen arvoon. No sitten on teknisiä tietoja, eli just noita palveluylläpidollisia asioita, intra- ja extranet luonnollisesti, sekä sitten myös näitä ulkopuolisia toimintoja, joista toi chatti on niin kuin kaikkein tavallisin. No, en malttanut jättää, vaikkei tämä olekaan Matomosta, mutta että mitä sieltä sitten kannattaa etsiä. Juuri tämän otan esille sen takia, että en tiedä kuinka hyvin te olette tai kuinka kokeneita analytiikan käyttäjiä te olette. Eli kannattaa etsiä trendejä. Eli milloin, niin kuin esimerkiksi ajallisesti, että kasvaako se jo sivustolla tai jonkun sivuston osalla ja toistuuko joku niin kuin vuosittain aina samanlaisena. Poikkeavuudet ja isot vaihtelut käynneissä, niin jos tulee kauhea piikki, niin valitettavan yleisesti se tarkoittaa sitä, että siellä on käynyt joku botti. Tai sitten tietysti positiivisessa mielessä, niin jos teillä on tullut joku artikkeli julkaistu tai somessa on tapahtunut jotain, joka aiheuttaa tämän piikin, tämmöisiä. Ja sitten yhtäläisyyksiä niin kuin reaalimaailmaan. Eli mä käytän tuossa toi pöhinä-sana, eli toisin sanoen, jos reaalimaailmassa tapahtuu jotain, niin silloin tietysti pystytään ikään kuin katsomaan, että jos se nostaa sivulla käyneiden määrää tai jollain tietyn sivun kävijämäärää. No, tapahtumista en oikeastaan tämän kummempaa tähän nyt ota, tässä noita niin kuin lukeekin, eli tapahtumat ovat
tällaisia erikseen tehtäviä niin kuin toimintoja, eli jotain, ne on juurikin jotain painikkeiden ja linkkien klikkauksia ja lomakelähetyksiä ja tämmöisiä. Niin se, miksi otan tämän esille, koska nämähän jo tuli ja nämä on hyvin paljon tuossa perusmittauksessa mukana periaatteessa, mutta sen takia, että tämä on hyvä aasinsilta tämmöiseen, jossa puhun digitiimin tavasta. Eli me jokaiselle tapahtumalle voidaan antaa erilaisia ominaisuuksia tai parametreja. Ja meidän tapa tuossa, josta me ollaan saatu ihan digitiimissä kiitosta, on se, että me pyritään tekemään näistä tapahtumien seurannasta, joka on se yksi tärkein asia täällä, niin me pyritään tekemään se mahdollisimman käyttäjäystävälliseksi, jolloin ne tapahtumien nimet on ihan selkokielisiä ja niitä on sitten helppo tulkita. Et jos me ajatellaan, että siellä on tapahtumia, että sähköpostilinkki on vaikka 5 kertaa klikattu viikossa, niin se ei voi tarkoittaa mitään muuta. Kun taas sitten, jos siellä on mailto@jotain.com, se on sitten hankalammin tulkittavissa. No joo, tämä oli oikeastaan nyt tästä tämmöisestä yksinpuhelusta ja teoriaosuudesta, niin lähdetään katsomaan nyt, miten me olemme tuon tehneet ja ihan, että miltä tämä Matomo näyttäytyy ikään kuin in real life. Ja Matomon työpöytä näyttää oletuksena tältä, ja niin kuin tuossa mainostin, niin työpöytiä voidaan tehdä, ja esimerkiksi työntekijöille tai työntekijäryhmille voidaan luoda oma, ja ne voi olla erinäköisiä ja kokoisia, ja niihin voi tietysti tuoda sitten eri luvut. Ja tämä on hyvin helposti muokattavissa. Ja mä en käynyt tässä näitä kaikkia asioita läpi. Mä pyrin nostamaan esille nimenomaan B2B-markkinoinnissa ja mitä me käytetään täällä. Kävijöistä löytyy tämmöinen kuin käyntilogi, josta niin kuin näkyy aika hyvin, että mitä tämä kyseinen kävijä on tehty. Eli täällä näkyy tällainen kävijä, joka on mennyt etusivulle ja käynyt yllättäen katsomassa myös Matomo-kämppiä useampaan kertaan, käynyt vähän lukemassa blogia ja sitten poistunut etusivun kautta. Eli tämä on tämmöinen aika mielenkiintoinen, tähän voisi tuhottomasti saada aikaa, mutta tämä on sellainen, silloin tällöin käyn katsomassa, että mitä täällä on, että jos löytyy, en niin kuin päivittäin enkä viikoittainkaan käy tätä. No mutta sitten löytyy täältä käyttäytymisen puolelta, eli tämä on yksi tämmöinen tavallisimpia. Sivut ja sivujen otsikot on ikään kuin, nämä voidaan sanoa, että nämä ovat sukulaisia keskenään. Sivujen otsikot on ehkä käyttökelpoisempi. Nämä kertoo, millä sivulla on käyty ja kuinka paljon. Noi sivut, muuten tässä kohtaa jo sanon, että tämä suomenkielinen versio, jota mä käytän, ei ole kauhean hyvä, mutta koska tämä on kokonaan suomeksi, niin sen takia niin kun käytän tätä versiota. Luonnollisesti saapumissivut, että mikä on kiinnostanut, poistumissivut. Tässä poistumissivulta ehkä lähinnä voisi ajatella esimerkiksi sisäisen haun tämmöistä, niin kun, että jos sisäisen haun hakutulossivulta poistutaan
niin kuin kauhean paljon, niin voi miettiä sitä, että, tai herää kysymys, että onko se sisäinen haku nyt sitten niin kuin jotenkin huono, kun sieltä ei löydy mitään. Ja tuosta sisäinen haku, eli sivunhaku, meidän sivuilla tuommoista toimintoa ei ole, mutta tämä on se, kun mä sanon, että tuossa on 2 lempilasta ja tämä on toinen, eli tässä on 4 hyödyllistä asiaa, miksi sisäinen haku ehdottomasti kannattaa ottaa seurantaan. Eli te saatte tietää ne termit, mitä ne potentiaaliset asiakkaat käyttää. Te tiedätte tämän ajoituksen, tai saatte, niin kun, jos joku alkaa trendaamaan, niin milloin sitä pitäisi tuoda esille. Kaikkein tyypillisin ja klassisin esimerkki liittyy tämmöiseen kunnilla luistinratojen avautuminen. Sitten kun tammikuussa on 20 astetta pakkasta, niin siellä on ihan turhaa sitten enää laittaa, että no niin, hei, meillä on nyt radat auki, vaan niitä hakuja alkaa tulla tässä varmasti lokakuun aikana, marraskuussa luulisi jo viimeistään. No sitten lisäksi tämmöinen, että jos siellä trendaa joku semmoinen ikään kuin teema, en puhu yksittäisistä termeistä, vaan teemoista, niin että onko siellä sitä sivusisältöä, eli se kävijä odottaa löytävänsä sieltä sivulta sitä. Ja tästä, että jos siellä ei ole sitä sisältöä tähän teemaan, niin pitäisikö sitä luoda, että jos se kuuluu asiaan, niin silloin se olisi hyvä laittaa sinne. Ajankohtaisin esimerkki on esimerkiksi tämä sote-uudistus, että kuntien sivuilla ihan varmasti haetaan semmoisia, jotka kuuluu niin kuin sote-alueille, mutta se ei ole sen kävijän vika. Se kävijä odottaa tämmöistä sisältöä. Ja sanoisinkin, että vähintä mitä voi tehdä, niin on, että laittaa, että hei, nämä kuuluu niin kuin sote-alueelle ja linkki sitten sinne. No, jos tähän sisäisessä haussa tämän teemasisältöä löytyy, mutta se on haudattu johonkin, niin pitäisi miettiä, että voisiko sen tuoda esimerkiksi etusivulle nostolla esille. Ja sitten ulkoiset linkit jossain tapauksissa. Peruskäytössä ei ehkä ihan hirveästi, mutta jos ajatellaan, että teillä on esimerkiksi sivusto, joka ikään kuin linkittää paljon eri maahantuojien tai tavarantoimittajien sivuille, niin silloin niin lähtevät linkit voi olla hyviä. Lataukset, eli toisin sanoen tiedostolataukset, useimmillaan PDF. Me itse ollaan toteutettu tämä eri tavalla. Ja sitten nimenomaan tämä, mistä puhuin jo äsken, eli nämä tapahtumat. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, miten me käytämme tapahtumia. Tapahtumissa on siis 3 erilaista niin kuin lisäosaa, jolla niitä voidaan sitten niputtaa ja kertoa, pyrkiä saamaan niitä motiiveja. Ja meillä esimerkiksi on luokkia, ja me käytetään ikään kuin aina samaa luokittelumenetelmää. Ja nämä on hyvin, että jos täällä on tiedostolataus, niin tämä ei voi sisältää muuta kuin tiedostolatauksia. Markkinoinnissa meillä on tämmöinen kuin blogilukija. Ja nämä tapahtuman toiminnot, nämä sitten ikään kuin kertoo, että mitä tässä on tehty. Ja jos me katsotaan tuosta, napsautetaan blogilukija auki, niin tämä on, niin kuin huomaatte, niin tämähän on hyvin niin kuin käyttäjäystävällinen. Täällä on katsoa, että jaha, Google Analytics 4 raportoinnin ihanuus ja kurjuus, mikä on ihan totta. On luettu julkisen sektorin analytiikasta ja niin edelleen. Ja Matomossa tämä tapahtumien nimet, näitä me käytämme vähän luovemmin kuin tässä. Eli toisin sanoen tänne pyritään, vähän riippuen nyt sitten, että mistä niin kuin kategoriasta on kyse, niin tänne pyritään sitten kertomaan esimerkiksi chat tai maalista pyritetään tuoda, että mikä on tämä niin kuin, miltä sivulta se on tehnyt, miltä sivulta on klikattu sähköpostia ja niin edelleen. No joo,
Sitten mennään tuohon, seuraavaksi mennään saapumisiin, ja täältä oikeastaan voidaan katsoa tuosta vaikka kaikki kanavat, eli toisin sanoen miltä on tultu, miltä sivulta on tultu, tai mitä kautta on tultu teidän verkkosivuille. Ja tässä perusraportissa on jo myös, niin kuin huomaatte, niin täällä on lisätietoa. Ja saadaan sivulle, vai jos me laitetaan vaikka sosiaaliset verkostot, niin nähdään, että mitä kautta on tultu. Verkkokaupasta löytyisi luonnollisesti nuo verkkokauppatiedot, tavoitteet, eli nämä varsinaiset maalit, niin voidaan katsoa, että mitenkä teidän niin kuin konversioiksi asettamat tapahtumat tulee. Ja meillä maalit ovat tosiaan, koska nämä ovat kaikki tehty omina tapahtuminaan, niin tämä on aika niin kuin hyvin ja selkokielisesti niin kuin luettavissa. Ja teillä on niin kuin huomaatte, niin täällä pystytään niin kuin hyvinkin tarkasti näitä maaleja sitten tarkastelemaan. No, menen tuohon formiin, koska mainostin tuosta noin, eli periaatteessa lomakelähetykset ovat hyvin helposti, niin kuin ovat periaatteessa automaattisesti, josta sitten nähdään, että mitä on tullut ja milloin, mutta kun sanoin tuosta, niin tästä löytyy tämmöinen Manage Forms, niin tässä näette, että esimerkiksi meidän tapauksessa yhteydenottolomake, tämä ohjelma ei tunnista sitä lomakkeeksi, jotenka sen takia tämä on hyvä aina määritä. Minusta tämä on aika klassinen esimerkki, sopii niin kuin aivan loistavasti tähän. No joo, mennään tänne heatmappeihin, eli toisin sanoen tämä on se Hotjarin vastine, eli toisin sanoen näyttää hyvin visuaalisesti, mitä sivuilla on klikattu. Ja toinen ominaisuus täällä on vielä toi tämmöinen scroll map, joka kertoo sitten, että kuinka pitkälle sitä oikeasti sitten luetaan. Hyvin visuaalinen työkalu. Ja koska meillä rupeaa aika olemaan sillä kortilla, niin mä haluan ehdottomasti näyttää, miten toi tag manageri tai taginhallinta ikään kuin me olemme toteuttaneet sen. Niin täällä on todella hyvä, siis samassa työkalussa voidaan käydä läpi tai tehdä näitä tageja. Ja jos me ajatellaan esimerkiksi näitä markkinointitageja, niin meillä tulee, kun on 20 sekuntia lukenut blogia, niin silloin tulee tapahtuma, joka on tämä blogilukija. Ja tässä ikään kuin nähdään, että miten se tehdään. Eli tämä on tapahtuma ja tapahtumakategoria on markkinointi, blogilukija ja sitten luettu blogi hyvässä yhteistyössä, kun on tuon sivuston ylläpitäjän kanssa tehty, eli siis omalla sivulla, niin pystytään selkokielisesti tuomaan, että no mikä se oli se luettu blogi. Ei tarvitse katsoa mistään sivun osoitteesta. Ja täällä pystytään, tuossa esimerkki tuosta ajastimesta, eli toisin sanoen kun sivu latautuu, sen jälkeen alkaa ajastin ja 20 sekuntia, ja sen jälkeen triggeröi sen blogilukijatapahtuman. Muuttujista, eli toisin sanoen täältä ollaan käytetty H1, joka haetaan tuolta sivuilta, niin tämä saa aikaan sen, että tämä on ikään kuin selkokielinen. Ja vielä oikeastaan tänne tagipuolelle, eli tämä on se paikka, josta lähdettäisiin luomaan esimerkiksi metapikseliä. Eli
tuosta uusi tagi ja sen jälkeen kopioi, liitä se varsinainen pikseli tähän ja niin edelleen. Siitä se sitten lähtee. No joo, nyt sitten on aika kysymyksille, jos teillä niitä on. Ja tämä nauhoitetaan, te pääsette katsomaan tätä myös jälkeenpäin. Ja niin ehdottomasti suosittelen teitä katsomaan toi Matomo Campin ohjelma ja katso mitä muuta mielenkiintoista siellä on ja myös aiemmin niin kuin näihin videoituihin tapahtumiin. Niitä on ranskaksi, saksaksi, englanniksi ja niin varmasti löydätte mielenkiintoisia juttuja. Voitte lähettää mulle kysymyksiä ja kommentteja, palautetta tästä esimerkiksi sähköpostilla mika.maki@digiteam.fi tai ihan LinkedIn-viestillä. Mielelläni verkostoidun teidän kanssanne. Do we have any questions? First, thank you for the interesting workshop. I saw the slides and very interesting, and it's a good overview of all the functions and all the possibilities which we have with Matomo. Sorry, we have no questions over the YouTube channel or also the chat, but I think maybe somebody who watched this video also can contact you. You have your slide here with your LinkedIn data and so on. So I think, so first, thank you for this presentation, and I think, yes, that's all for the moment. Okay, so yeah. I will stop the record. Yeah, it was really nice to be here. Thank you for the invitation. Eli... Good. So I stop the record. Yeah. Okay, yeah. Eli teille, jotka olette vielä langoilla, niin olkaa yhtä. Bekannt im Bereich auch SEO und eben auch hier als Data Analyst für Matomo und eben auch Google Analytics, kennt also sozusagen beide Welten. Und ja, es wird heute bestimmt sehr interessant. Er zeigt euch ein bisschen so die Einstiege in Matomo, also einen Überblick über die Kernfunktionen, welche relevanten Metriken gibt es und geht auch ein bisschen so in die Dateninterpretation. Ansonsten wünsche ich euch viel Spaß jetzt mit Thomas und bitte, wenn ihr Fragen habt, es gibt unter chat.matomocamp.org einen Chat, wo ihr dann Fragen auch reinstellen könnt, die wir dann am Schluss auch beantworten werden. Ich klinge mich dann aus und übergebe dann sozusagen das Wort an Thomas. Genau, hallo, also freut mich, dass ich heute hier sein darf im Matomo Camp, 3. Ausgabe. Und wir schauen uns heute mal Matomo an. Also ich habe jetzt hier eine Matomo-Instanz mal mitgebracht, Matomo On-Premise, also die Version, was selbst gehostet ist. Vielleicht, falls sich der ein oder andere mal wundert, warum bei seinem Matomo links eventuell im Menü ein bisschen mehr ist. Es kann sein, dass man einfach die Cloud-Version hat. Aber wir gehen mal On-Premise, was sich eigentlich jeder kostenlos runterladen kann und installieren kann. Wir schauen uns einfach mal die verschiedenen Menüpunkte an, was man da einfach machen kann. Wenn man das erste Mal einsteigt in Matomo Analytics, dann kommt man auf die Dashboards. Also bei den Dashboards hat man die Möglichkeit, verschiedene Widgets anzulegen. Widgets ist immer hier so eine Kachel. Ich kann jetzt hier runtergehen. Es sind schon einige Widgets im Basic Dashboard vorhanden. Man hat jetzt auch die Möglichkeit zu sagen, okay, will ich jetzt zum Beispiel diese Besucherkarte mit der Besucherkarte in Echtzeit tauschen, kann ich einfach Thomas, hier per Drag... Entschuldigung, nochmal, kannst du bitte nochmal dein Sharing starten und stoppen? Es hat anscheinend noch nicht aufgezeichnet. Oh. Also muss nicht beginnen, sondern die Screen-Übertragung hat noch nicht funktioniert. Ah, okay. So, dann probieren wir es nochmal.